Tässä on Raavo Lapa, liigapelaajan valinta vuodesta 2000. Erittäin suosittu ollut monta vuotta liigapelaajille. Kiertojäykkä, kevyt, pallon käsittely helppoa tällä lavalla. Kantarakenne edelleen samanlainen kuin Kodar-lavassa, eli todella jäykkä. Ja sieltä lähtee se haarukka-efekti, jolla ollaan taas pystytty luomaan kiertojäykkä lapa. Erikoisuuksia tässä lavassa on se, että yläkisko on avattu, eli siellä on tommosia palkkeja, jolla on pystytty sitten hieman keventää lapaa. Ja lavan kärki, loittoneva kouru, eli tarkoittaa sitä, eli lavan kärjessä ei ole käytännössä kouru ollenkaan, jolloin silloin on helpompi syöttää palloa, saat pallon nopeammin liikkeelle ja omatkin rupeaa löytyy vähän paremmin. Liigapelaajia, jotka täällä pelaa, niin muun muassa Mikko Kohonen, joka tekee kohtalaisesti maaleja, Tatu Väänänen, erittäin taitava pallonkäsittelijä, Jussi Kosola, Tapanilla erä, huikea täjiä. Voisi sanoa näin, että jos sulla on sellainen fiilis, että sä asut puiden väliin, niin nähtävästi tää on sulle oikea lapa.